Hello! Terve! Hyvää aurinkoista tiistaita. Keskiviikko. No, tässä meni tänään meillä on vuorossa porrastreeni. Lähtään kohta tekemään se tuonne pihalle. Ja onkin hyvä keli siellä tänään. On. Tänään treenata ulkona, joten kannattaa napata tästä porrastreeni vinkit talteen ja lähteä sitten ulkoilleen. Ja kokeilen tätä treeniä. Hyviä paikkoja tehdä porrastreeniä täällä Kalajoella on aika useakin. Eli täällä Hiekkasärkiltä löytyy Viitapakkojen laavun vieressä on portaat. Sitten tästä ihan Hiekkasärkien ytimestä löytyy Hilmantorin portaat. Sitten tuolta Aurinkolammen luota löytyy portaikkoa. Keskustassa on portaat urheilukentällä. Ja Maristosta löytyy myös hyvät portaat. Itse asiassa siellähän on kahdet. Joo, viime syksynä valmistuneet portaat. Ja siellä kannattaa käydä. Että. Mm. Ja sitten tietysti se, että kun menette portaisiin, niin vähän katsoa, että siellä on hirveästi porukkaa yhtä aikaa. Kyllä. Samaan treeni, mikä tänään tehdään portaissa, voi toki toteuttaa myös esimerkiksi ylämäkeen. Elikkä hiihtomajaltakin löytyy hyviä treenipaikkoja, missä voi sitten tehdä ylämäkeen tämän samaan treenin. Mitäs huomenna? Huomenna me aloitetaan sitten, meillä olisi perhejumppa, pappujumppa ja ilmapallot ja sanottaisiko sen verran, että kärpäslätkä voisi olla kova sana. Kyllä. Ottakaa kärpäslätkät mukaan, niitä varmaan löytyy joka kodista. Jes, mutta lähdetään me pihalle katsoa, joko se Tomi meitä oottelisi siellä portaissa. Joo. Ja loikitaan menee. Kyllä. Lähdepä sä menee eelle. No niin, heippa taas. Tänään meillä onkin sitten aktiiviliikkujille porrastreeni. Ja aktiiviliikkujat on siellä valmiina. Me käytetään tänään tässä porrastreenissä tätä Hilmantorin vieressä olevaa portaikkoa. Ja voit valita, tässä on aika pitkät portaat meillä, että veätkö tuonne ihan ylös asti, niin että merimaisema näkyy, vai teetkö vähän lyhyempänä tuohon puoleen väliin. Meillä on 10 erilaista tapaa mennä nuo portaat ja koko ajan tehdään. Palautusvaihe on aina se, kun me kävellään tai kevyesti hölkkäillään tuolta ylhäältä alas. Lähdetään lämmittelemään ensin ja siitä voisi lähteä semmoista kevyttä hölkkää ylöspäin. Pidetään pienet turvavälit, eli sieltä voi Tomi lähteä nyt sitten perään. Ja joko kävelen tai kevyesti hölkkäilen sieltä alas. Otetaan vielä yksi kevyt hölkkä sinne ylös. Hyvä lämmittely, onko tekee vaikka semmoisen 2-3 hölkkäilyä ja muutamia venytyksiä siihen alkuun, ennen kuin lähtee varsinaista treeniä tekemään. Mutta me ollaan tässä jo alkuun lämmitelty riittävästi, niin siirrytään suoraan sitten hölkkäilyjen jälkeen tuohon varsinaiseen treeniin. Okei, meidän ensimmäinen tapa mennä nuo portaat ylös on joka toiselle hölkkäily, eli saat kurottaa sieltä isompaa askelta just noin joka toiselle portaalle. Ja Tomi voi lähteä perään. Ja sieltä kävely sitten Jaana takaisin tai kevyt hölkkäys. Toisena liikkeenä on hidas luisteluhyppy, eli Jaana siitä aloittaa ja näyttää, minkälainen se on. Saatat luisteluhypyn sivulle ja pysäytät. Ja toiselle. Ja pysäytys. Eli aina stoppaat sen liikkeen. Tosi hyvä. Ja vähän sinne sivulle. Just. Ja takana oleva jalka jää ilmaan. Hyvä. Ja Tomi perä. Ja tässä vähän pituen mukaan saat valita sitä, että montako porrasväliä sä meet yhdellä luisteluhypyllä. Hyvä. Ja kevyt kävely tai hölkkäys takaisin. Miltä tuntuu? Hyvältä. Vähän tässä on painonkaan probleema, mutta hyvältä tuntuu.
Kolmas on sama luisteluhyppy, mutta nyt me ei pidetä sitä taukoa siellä, vaan saat mennä nopea. Säpäkkä heti sieltä lähtee. Ponnistus, ponnistus. Hyvä. Ja Tomi. Ja sivulle. Jes. Tärpeä henki kuluu keikolle. Hyvä. Neljäs, askelkyykky ja sieltä lantion nosto. Anna mennä, Jaana. Ja kunnolla kyykistyt alas ja potkaset. Just. Suoralla jalalla potku taakse. Mietit pakaralihasta, joka tekee sen ojennuksen sinne taakse. Ja Tomi. Ja taas saat vähän oman pituen mukaan valita sen, että kuinka monta askel porrasta sä meet yhdellä askeleella. Se voi olla 3 tai 2. Loistavaa. Tämä oli hyvä. Saitteko kohistua sinne pakaraan? Kyllä. Tuntui siellä. Joo. Kyllä, ja takareijan yläosassa. Hyvä. Viides, tasaponnistus. Joka portaa. Joka porras tai joka toinen. Se on vähän pituen mukaan taas. Just, loistavaa. Ja kädet voi olla tuolla niin kuin Jaana pitää vyötäröllä. Ja Tomi voi mennä perään. Ja tässä näette kaksi erilaista variaatiota. Tomi menee 2 porrasta kerrallaan ja Jaana meni joka portaan. Eli mä tein sen raskaamman liikkeen. Näin. Kuues, ollaan jo yli puoliväli. Hyvä. Nyt tulee joka portaalle, mutta joka toisella auki, joka toisella yhteen. Joo. Joka portaalle auki, yhteen. Anna mennä. Ja kädet vapaasti joko siellä liikkeessä mukana tai sitten täällä vyötäröllä. Auki ja yhteen. Vähän koordinaatiota. Yes. Se rupesi Petraa. Siki tulee. Joo. Hyvä. Yhden jalan hyppy. Ja nyt, koska tässä väsyy tosi herkästi, niin jotta vältetään kaikki tapaturmat, niin tehdään aina 3 yhden jalan hyppyä. Eli 3 porrasta oikealla, 3 vasemmalla. Anna mennä. Jes, ja Tomi voi mennä perään. Joo, se voi olla pitempi tai lyhyempi. Lyhyempi se väli, että ottaako 3, 4, 5. Sitten porsoponnistus. Jaanapa näyttää sieltä. Eli kädet tulee myös sinne portaalle. Ota pitkä askeleen eteen ja kädet portaalle. Käy ja sieltä luja ponnistus. Hyvä. Ja pysäytä aina alas. Pysy matalana. Matalalta lähtee korkealle ja eteenpäin. Yes. Ja kädet näin. Just ja sieltä ponnista. Yes. Ja pitkä harppa. Se saa se taempi jalka jääjä sinne portaalle oottaan. Sä et aina hölkänyt enää alas portaita. Mä menin melko hölkänyt. Mutta toisialta hölkkää. Sen mä huomaan. Kaksi liikettä ennään. Okei, seuraavana on spurtteja. Otat 10 varvaskosketusta siihen alimpaan portaalle. Laske itsellesi ja sieltä täysillä ylös. Saa mennä, kun on valmis. Ja anna mennä. Jaana menee joka portaalle. Tomi, voit ottaa pidempiä askeleita, jos haluat. Se lähti.
Viimeinen 10. liike. 10 sekunnin, noin 10 sekunnin kyykkypito alhaalla. Mä lasken Jaanalle ja sitten sieltä spurtti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anna mennä täysillä, täysillä. Viimeinen. Ja Tomi kyykkyyn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anna mennä täysillä. Otti takajalka potkuun ennen kuin lähti. Loistavaa. Siinä oli 10 erilaista tapaa mennä portaat. Miltä tuntuu? Hyvältä. Raskastahan tuo. Mietin vaan, että jos pitäisi tuonne ylös asti mennä. No joo, mutta taas kun menet ylös asti, niin tulee pidempi palautuskin. Niin joo. Totta. Niin, ja se kannattaa kyllä tehdä. Mutta hyvä reitti. Oli. Mukava. Yes. Kiitos. Kiitoksia. Moi moi. Moikka.